No niin. Käytiin Bruunon kanssa tuossa postikahtomassa ja näin nikkäästi. Pyörillä körrytellä. Siinä on tullut vähän puita tehtyä. Siinä on jokunen kuutio puuta. Laatto, mitä sain tuota laatatavaarata, niin niitä on tehnyt ja eilenhän jipillä toisen kuorman kävin tekemässä, että laatto ja sitten puita. Yleistä kiinni. Onko? No, mulla ei ole peruketta. Katsokaa ihmiset. Hauki. Hauki on kyleessä. Pääs. Kyleestä kiinni. Eikö tuli ihan hyvän kokoon? Joo. Sitten semmonen on nyt, että pikku juttu, että onko löytyisikö kukka, joka voisi tehdä mulle tuon YouTube ja banneri uuden. Elikkä se banneri siihen etusivulle. Ja ei mitään valmis sitten semmosia, vaan minä sitten haluan sanoa, minkälainen se pitää olla, kun otatta yhteyttä, elikkä joko pottudog@gmail.com tai pottukoran Facebookin kautta voi pottua yhteyttä ja minä sitten annan neuvot, minkälainen se pitäisi olla. Ja sitten tietenkin niin, semmonen, joka osaa tehdä, joka osaa nyt editointiohjelmia käyttää, että osaa, että ei semmonen, että ei semmosia, että niinku jotta perunakuvia vaan liitetään sinne jostain ja kirjoitetaan siitä pottu. Kyllähän te tiedätte. Kyllä sieltä aina joku löytyy, joka osaa tehdä tuommoisia, mutta ei aina, mutta joskus. Ja ja sitten voitaisiin laittaa semmonen, kun niitä kysymysvastausvideoita aina pyydettä, niin minähän voin kerran kesäis. Viime kesänäkin minä teen kysymysvastausvideon, niin voin minä tänäkin kesänä tehdä yhden, niin se riippuu siitä, että tuleeko järjellisiä kysymyksiä, että sitten jos ne kysymykset on semmoista tasoa, että ootko homo, niin ootko homo ja kaikkea tämmöistä, niin sitten ei tehdä mitään. Mutta niitä kysymyksiä voi laittaa sinne pottudog@gmail.com. Vai sinne, ei sinne kommenttikenttä, kun sinne sähköposti. Kun minun on helpompi sieltä kahtaa. Niin sitten jos tullaan niitä kysyä järjellisiä, niin niistä tehdään sitten se vitun kysymysvastausvideo, jota kysyttää aina, niin näin nikkästi. Eikä tässä eilen tullut käytyä pikkusen kalassa. Haaki jää kyleistä. Vittu kyleistä jää kiinni. Minä siinä rannassa vaan puoti. Pomputtelin jikiä vaan siinä. Näin vaan käytin pohjassa ja ylös alas, niin tarttu varmaan se haaki, niin ei se siihen napannut, kun se oli vittu se pötkötti sillä pohjassa. Se vaan sattumalta sattui tarttumaan siihen kyleestä, kun se oli varmaan päivän unilla, niin minun jiki tuli ja nappasi sen kyleestä kiinni. Niitäkin tullut joskus, sitten jääb kyleestä. Joku lahna alkansa eilen kyleestä kiinni ja näin pois. Seuraavalta kalastusjaksoa ruppee tuossa tekemään, kun tai minä olen itse asiassa kerännyt siihen ispille materiaali, mutta siinä ei kyllä kaavan nokka tuhise, kun minä yhteen jaksoa materiaalin kerran, että nyt on vasta ruvennut nuo kelit olemaan semmoista piässä, kun tuossa on niitä saatana ukkosia koko ajan, niin aina joutuu lähtemään pois kesken kaiken. Niin eiköhän siltä hurraa tätä pian, niin uusi kalastusjakso. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Semmosia juttuja tällä kertaa ja jatketaan eteenpäin.